Tämän vuoden fisketuurilla oli poikkeuksellisen paljon kaikki jännitysmomentteja ihan loppuun asti. Oltiin esimerkiksi melkein kaikki vuorotellen kipeinä ja sitten aika loppuvaiheessa Norja meni meiltä kiinni ja Suomeenkin oli aika lailla luvat myyty loppuun, mutta onneksi sitten päästiin kuitenkin reissuun ja nyt ollaan siis ensimmäistä kertaa fisketuurilla Ruotsin puolella. Taas vähän erilaista maisemaa. Samuel ei valitettavasti tällä kertaa päässyt matkaan, joten meillä on aika isot saappaat täytettävä. Valtavan isot. Mutta lähdemme nauttimaan. Sama olla tunturissa. Ei oo kiire enää mihinkään. Pysäyttiin tämmöiselle mukavan näköiselle pikkujärvelle matkan varrella pitämään taukoa ja kokeillaan tässä ensimmäiset heitot. Eikö meillä ollut panos se, että aina isoimman kalan saa ja pääsee sinne sviittiin? Henkilökohtaiseen sviittiin meidän telttaan ja muut nukkuu sitten tiiviisti kahdestaan nurkassa. Kyllä. Eli panostaa joka päivällä. Teppo, mitä irtoaa tästä? Rautusta, suolla rautua. Katsotaan, jos irtoisi rautu osalla mahdoton ronkeli kalaa, että yksi vaikeampi, että se voi olla suu kiinni viikoin tai sitten se voi olla ihan suu auki, että vihdoin ne pojat tulee. Näin mä katson. Mä tykkään siitä, kun Teppo aina selostaa valmiiksi, että minkä kalan ruuan se saa. Se ei sano, että se ottaa raudun, vaan sanoo, että se ottaa suolaraudun. Kyrstää väärällä puolella tää kelloa. Onko oikeesti? Laitoin väärällä. Aika reilus tuuli koko ton nousun tänne, mutta on mukavasti tää järvi vähän tälleen suojassa, niin tähän ei ihan niin pahasti tuule. Kuitenkin sen verran toi pinta menee rikki, että toivon mukaan kalat olisi vähän rohkeammalla syönnillä. Ja siellä nyt kuulemma pintoo pientä rautua. Teppola oli äsken kiinni. Juhollakin ilmeisesti oli aktiivikalastaja. Hirveästi ei jäänyt jälkipolville kerrottavaa tuolta järveltä. Joku pikkurautu siinä kävi näytillä, mutta ei sitten mitään sen parempaa saatu. Toivon mukaan seuraavilta järviltä nousee jotain vähän parempaakin. Nyt lähdettiin kävelemään tällaista aika jylhää ylänköä. Vähän tällaista keskimaalaista maisemaa. Muutama kilometri vielä ja sitten pistetään leiri pystyyn. No niin, tunturista on herätty uuteen päivään ja tässä käydään pikku kalareissu tekemässä ennen kuin syödään lounas ja lähdetään kohti Kohdejokea. Toivon mukaan tässä
leirin rannassa olevalla järvellä on taimenta tai rautua. Eikä edes Teppo saa kalaa. Silloin voi melkein kyllä aika lailla ruveta vaihtaa paikkaa, jos Teppokaan ei saa kalaa. Komeasti kyllä tippuu tosta tommonen kunnon vedenalainen droppi. Mut ei siinä yhtään muka taimenta tää rautuu pyöri. Tiukka analyysi on se, että mennään eteenpäin. Jutin sanoi. Jutin sanoi, mennään eteenpäin, että tässä on tätä tunteroinen heitelty ja käyty värikartta läpi ja eilen heiteltiin myös, mutta eilen heiteltiin, niin se on varmaan tuo itätuuli nyt. Lähdetään tallisimaan hyvää kävelykeliä ja seuraavaksi kalastetaan joella. Se on tää järvihomma vähän armotonta, että jos sattuu onni matkaan tai on riittävästi aikaa näitä tutkia, niin voi tulla hyviä saaliita, mutta sitten kun ei osu kohille, niin tuolta joen puolelta vähän helpompi löytää usein se kala. Niin, sitten Juho näyttää semmosen tyylin kuin mato. Mato painas. Tiedätte, että tämän niinku meidän mennään lasittiin. Onneksi vavat on putkissa. Hyvä ojentaa treeni samalla kun tekee vähän lisää vastuksella tätä. Miksi tyytyy aina samaan vanhaan, kun voi tehdä tai kehittää motorisia taitoja, kun vähän eri tavalla tätä rinkkaa. Muutenkin meidän tää rinkkahomma meni just niinku suunnilleen. Tän piti olla semmonen Fisketour Goes Ultralight henkinen reissu ja saatiin me rinkat yhteensä niin just 100 kiloa mahtumaan. Alle 40 kaikilla helposti. Alkaa Kohdejoki näkyy. Tai ainakin jokilaakso. Teppo joko alkaa perhokäsi polttelemaan. Tässä on juuri mietitty, että millä pörhösillä lähetään. Tutusti niitä on 3 rasia mukana, mutta montaako sitten käyttää, niin saa nähdä. On mukaan päästä. Viimeksi pörhöstely vuosi sitten, niin mahtoa päästä. Kuunnelkaapa pojat, mitä voitte kuulla? Ei kuuluko tuuli ja kohina? Se on kaupungissa niin masentava se liikenteen meteli, mutta täällä kun lähtee koluamaan tunturiin, niin tää on parasta tämä hiljaisuus. Omat pölyt vaan kuuluu. Joo, mutta ei. Vähemmäkö? Vähemmän. Meillä on tuolla semmonen Delicious Dinner Food päivällinen odottamassa. Tuolla semmonen joenlontto matkalla meidän kohteeseen. Pysäytään siihen, otetaan pikaruoka kyytiin ja
Taas Tepolla on ruokakeskeistä spiikkiä. Hyvä kun Delicious Ateria ottaa. Matkalla on semmonen joenlontto. Katseltiin tuolta Töyrään päältä, että helppo tämmönen koivikon ylitys, että melkein nurmikko ja muutama harva tunturikoivu seassa, mutta ei ollut ihan niin helppo. Tämän päivän kävelyetappi piti olla semmonen aika kevyt loppupudottelu tänne joelle, mutta ihan tuo niin kevyesti ei tultu. Mutta nyt vihdoin leiri on pystyssä, saatiin vähän murkinaa rinnan alle ja nyt lähdetään kunnolla kalaan. Panokset on kovat, tänään ei ole saatu yhtään kalaa, joten sviittipaikka on vielä hänen auki. Teppo lähtee perholla vissiinkin, tai itse asiassa molemmilla, ja me lähdetään Juhonkaan vielä virppahommiin. Vähän mä katsomaan. Ei moon. Nyt lähti. Ei ekalla heitolla mitään, löysä joki. Kala! Tokal heitol tuli! Ihan hyvä! Ihan hyvä kala! Mä sanoin, että ei tullut ekalla heitolla, mutta tokal tuli. Ei se kauhean iso. Tokal heito. Voit sä ottaa, kun tässä on tietty uistin kiinni. Komea on muuten toi Eva, tosi hieno värinen. Mä sanoin, että ekalla heitolla ei tullut kalaa, mutta tokal tuli. Ja tuossa on nyt semmonen historiallinen hetki, minkä mä kerron kohta. Jos vaan kala tulee haaviin asti, ihan ok kokoinen harri, komea, selkäivä. Vois melkein mennä hakemaan sen. Siinä on se meidän iltapala. Mut kuvaappa lähempää, tässä on semmonen spessuhomma. Näkyykö? Reissu eka kala tai Kohdejoen eka kala. Ei mennyt kauaa. Ihan nätti ruokaharri. Ja sanoin, että jotain historiallista oli tässä hetkessä, niin pohjustan sen verran, että tää näiden videoiden ja vaellusreissujen kuvaaminen on välillä aika kovaa duunia, mutta sitten tulee jotain semmosia kivoja palkintoja, kuten se, että sain Finlandia uistimelta semmosen mukavan kysymyksen, että haluaisinko suunnitella yhden uuden lottovärin. Ja se on semmonen pikkupain unelma, että totta kai halusin. Ja tässä on nyt se millä tää kala tuli. Historiallinen kala, koska ensimmäinen ikinä tällä värillä saatu kala. Tämmönen suurin piirtein Vapaa-Leilan logon väreissä oleva semmoinen. Toimii. On. Tän. Juhalla on tuolla mutkassa näköjään kala.
kalahaavissa. Saa nähdä menikö sviittipaikka siinä. Mut se on ihan toivottua vielä, ettei tolla illan kalakuninkuutta saadakaan. On tässä pahimmat poltteet on heitelty pois ja kalatilit avattu. Peto. 10 senttinen taimi. Voi olla 15. Pitäisi olla isommat zoomit, että sais Tepon kalat filmille. No niin, ensimmäistä iltaa ollaan tässä. Siinä on opa toisen heiton illan ihmeellään. Sopivaa halsterikallaa. Ja nyt kamppaillaan sitten siitä, että kumpi sai sen sviittipaikan. Eli sviitti on meidän teltassa. Siellä on se ahdas kaksin nukuttava tila tai ahtaampi. Ja sitten se yksittäinen ihana tila, hyttysverkollinen tila. Niin siitä nyt kamppaillaan taas. Viimeksi Juho pääsi nukkuu sinne, niin katsotaan uusiiko tänään. Pistäs oma kala viereen. Ai. kyllä uusi. Ei uusi! Ei uusi! Pääsin Tepoon. Ja jää! Sentin verran. Ja jää! Joo, vielä tonne. Näkyykö varmasti, ettei tuomarin jälkeen tee protestaa? Kyllä, ei jäänyt paljon, mutta ei kuitenkin. Sentin verran. No opa, miltä tuntuu elämäsi ensimmäinen sviittivyö? Ihana. On tätä 10 vuotta odotettu. On tästä 10 vuotta odotettu. Ei. Varmaan historiassa eka kerta, kun meikäläinen johtaa Fiskitorin kalakisaa missään vaiheessa. No mä menen pistää pileen. Se oli viimeinen yö, jonka opa vietti sviitis. Aamu valkeni kuin ydinpommi, kun opaan iski painealto. Se oli viimeinen yö, sillä Juho ja Teppo alkoi nostaa 2 kilon harri. Ja opa tyytyi kuvaamaan, se oli viimeinen yö. Uutta päivää on aloiteltu ja sataa edelleen. Oikeastaan koko aika on satanut, kun ollaan täällä joella oltu. Eilen kerettiin just teltta laittaa pystyyn ja selkeä rupesi satamaan ja sata koko yön ja sataa edelleen. Nyt on oikeastaan semmonen kaikkein ärsyttävin kuvauskeli, koska sataa niin pientä tihkusadetta, että se pystyy tuohon linssiin aika pahasti liimautumaan. Et saa nähdä, tuleeko tämän päivän videoista ja ennen kaikkea noista GoPro-videoista niin mitään, mutta koitetaan elää sen kanssa. Teppohan tuttuun tyyliin tonne kerkesi jo jokivarteen vähän etukäteen. Se ei malta ikinä meitä vanhuksia odotella. Paljon menee aikaa säätämiseen. Pitää miettiä mihin laittaa kamppeet. Varsinkin tämmöisellä vesikelillä. Paitsi Tepolla se ei hirveästi mieti. Se vaan iskee. Se iskee vaan kamat jonnekin ja lähtee kala. Komeeta joki- ja koskipätkäähän tässä on. Kyllä tässä varmasti on harjusta ja varmaan taimentakin. Tää on siitä erikoinen päivä, että tää on ensimmäinen päivä ikinä, kun mä kalastan ihan tarkoituksella harjusta. Harjuksia on kyllä tullut, mutta mä en ole koskaan niitä varsinaisesti kalastanut. Teppo ja Juho on tässä lajissa huomattavasti kokeneempia, että mulla on pikkainen alta vastaan asema. Tänään kaikki otti perhot päävälineinä mukaan ja tää päivä on sitten enemmän perhopäivä. Leiri pidetään vielä samassa paikassa ja kalastellaan tää päivä näitä lähipaikkoja. No niin, Tepalla on kala, harri ilmeisestikin. Piti ihan juosten tulla kuvaamaan.
äsken oli 2 kalaa kiinni, meni sivutapsi poikki ja aivan niinku ankkuri olisi pohjaan lyöty. Se on nyt joka tapauksessa tän reissun isoin kala. Toistaiseksi. Oi, komea! Menikö haavitteen? Mee vaan. Teppo kerkesi taas vähän niin sanotusti etupeltoon, kun se on aina niin kiireinen poika lähtemään kalaan. On aika valtamerikalastuksen elkeet ainakin Tepolla nyt. Hienoa. Hienoa. Harjus. Pintaperho, vihreä Klinkheimer. Loistavaa. Ihan komea päivän ensimmäinen kala. Joo, eka oli tossa, tärähti kiinni pinturiin ja meni sivutapsi poikki. Mulla oli pikku taimen päätöperhossa ja uutta perhoa kehiin ja nasahti. Varmaan eri kala. Kalaa kuitenkin. Eiköhän tossa noita hyviä harreja ole enemmänkin. Joo. Tästä on hyvä aloittaa päivä. Tepolla on sellainen tekniikka, että sillä on sekä virveli että perho mukana. Ensin se heittelee perholla tarkasti ja sit jos mitään ei tapahdu, niin se heittää saman paikan vielä lotolla. Eikö näin? Just näin. Tuossa on keskellä tasasta virtaa tommonen yksi kivi, jonka taakse tulee pieni peili. Kokeillaan, olisiko siinä kala. Ja näyttikin semmoiselta paikalla, että siinä varmasti on kala. Se on siinä ja siinä. Onko se ruokakala? Se taitaa olla justiis. Tulihan se! On se ihan soppeli. Tulihan se onnistuminen pinturiikin. Meikäläisellekin. Kolmas ruokaharri tälle päivälle. Ei ole liian helpolla kyllä tullut. Tiukassa on joo. Aika paljon ollaan saatu kävellä jokaisen tärpin eteen. Ja hyviä paikkoja on ollut ihan potentiaalisia, mutta ei ole vaan niinku kalaa niistä noussut. Joo, nyt on ollut semmonen, ei ollut mikään syöntipäivä, mutta ruokakalat alkaa olemaan pikkuhiljaa kasassa. Jatkellaan vielä tässä iltaa myötä ja katsotaan aktivoituisiko. Nyt taisi tulla virvelillä tämä. Joo, päivän ensimmäinen. Oliko tuttuukin tutumpi? Tuttuakin tutumpi. Punamusta. Hyvästä leikiä. Mutta tärkein lounas aina löytyy täältä. Rapisee. Sipsipussi. Viime kesänä kesäloma Kairassa reissulla pojat lanseerasi tämmösen helpon ja kätevän ja kevyen retkilounaa. Eli sipsiä. Ennen kaikkea maukas. Puoli pussia sipsiä vastaan yhtä lounasta. Ja muutenkin hyvä tää meidän ruokavalio, kun välipaloina on suklaapatukoita ja ruokana on sipsiä. Ei tarvi keitintä kantaa mukana. Tällä kun lähtee pidemmälle päiväreissulle kalalle, niin vähän kävelee, niin säästää painossa ja on maukasta. Kumman perhon lait?
Viitsejä molemmat. Toinen tuommoinen oranssi ja toinen on pinkki violetti. Pistä tumma. Tummaa. Ja jos olisi ollut looginen, niin olisi laittanut tuon toisen. Opa ei kuitenkaan hakkalaa, niin tää yleensä tehdä niinku miten opa ei tee. No ei vitsi. Otetaan tähän ja sitten kiitetään opaa, kun saadaan tällä semmonen kiva kalaa tuo. Nyt on kuitenkin jotain alkanut tapahtua. Sipsilounaan jälkeen vähän actionia. Ja hyvin se ainakin vetää. Kyllä se hyvään taisteluun on. Jospa ne alkaisi nyt iltaa kohden vähän aktivoitua. Sviitti odottaa. Täytyy katsoa Siimon. Se on muuten taimen. Onko? Oh. Eikö ollutkin? On. Se on taimen. Eli se vaihtuu isosta harrista keskikoon tai pienehköksi taimeneksi. Ihan hauska se olla taimen välissä. Joo. No se mitallinen taimenkin. Saadaan vähän punaista panna. Ihan nätti. No niin. Vähän nätti kala. Ensimmäinen vähän parempi taimen. Ja sviittipaikka. Ai et, kyllä vähän on jopa taimen ehtinyt olla ikäväkin. Tohon käteen. Tämmönen tuli. Nätti pikku taimen. Vierosta virrasta liitsiin nappas. Oli vähän semmonen harri-fiilis, mutta kyllä tämäkin kelpasi. Joo, kelpaa. Mukavaa, että tulee vähän variaatio. Täältä voi saada ihan ok koon taimentakin. Ja mukavaa vaihtelua myös pannulle, vaikka ei tuossa nyt varsinaisesti ole kerännyt vielä kyllästyä tuohon harjukseenkaan. Ai että kun on kivan näköinen tommonen suvanto loppuliuku tossa. Kuvaa sais pinturin heitettyä. Joo. Sinne tattui kala silloin kun olin vetämässä pois. Pinturi oli jo pinnan alla. Ei, se on itse asiassa ihan hyvä kala. Tuntuu tärppi aluksi niin kevyeltä. Ajattelen, että ei se parempi. Joutuu vetää tosta koskesta nyt ylis. Se on ihan hyvä harri. Kun en ole tuota harria niin hirveästi kalastanut, niin se on todennäköisesti ennätysharri perholla, jos vaan tulee ylös asti. Ai. Kalat irti. Vähän oli liikaa, joutui vetää sen tosta ylös. Katsoin oliko se siima meni poikki, mutta kyllä se pääsi irti. Joo, nyt on pinturilla koitettu ja aamulla onnistuttu, mutta kokeillaan nyt. Laitoin tuohon alatapsiin vihreän larvan ja sitten voisin laittaa tommosen harmaa nymfi tuohon sivutapsiin. Pakko tarkentaa sen verran, että meidän aamu ei ole ihan semmonen perinteinen aamu, että me kuitenkin herättiin vasta siinä yhden aikaa. Aamu oli ehkä kolmen aikaa. Mutta joo, tosi kaunista paikkaa ja ihan ok, varsinkin pintaperhokalastusta, mutta yllättävän nihkeästi kala syö. Se alku oli ihan lupaava, mutta sen jälkeen aika lailla pikkutaimenta vaan noussut.
Onko peto? Taitaa olla aika iso harri. Tuunks mä kuvaa? No tuu vaan. No niin, Juho alkaa lämmetä. No, tällä kertaa nyt on varmaan harjus sille siiman päästä. Pitää puttaa alta ihan semmoisella aika tarkalla täsmäheitolla, jos näin voi sanoa, niin nappasi. Noin. Oi, se on hyvä. Se on isoin tähän asti. Aika hyvin lähti viemään tätä suoraan vaan ylöspäin. Mä en tiedä, jäikö se mukaan pohjaa vaan. Joo, sen mä kuulin kun sanoit, että nyt jäi pohjaa tai tuli kala. Joo, kun se tuntui niin, että onko haukiko se siellä, onko lähti vaan jurnuttaa. Mä mennä uijan rantaan itse. Tää niinku lohihommissa mä käyn haavimassa sen tuolta alta. Mä hätyttelen jo enkkaharria. Okei. 5-2 on enkka tällä hetkellä. Voi olla, että tässä ei ole ihan taitavin perhomies vaan varrella. Katsotaan nyt, jos se osuisi tuohon haaveen. On muuten komea. Tosi komea harjas. Yes. Aika pullu! Loistavaa. Oho. Nyt on muuten paino. On varmaan painon puolesta sun ennätyskala? No se. Kilo 200. Ei, onneksi olkoon. Aikamoinen. Ja tultiin tähän tämmöiseen hiljaiseen sivuliukuun ja Juho meni eka ja Juho sai päättää kumman paikan ottaa. Ja mä olin ihan iloinen kun Juho otti tämän yläpuolen, koska mä olin varma, että alapuoli on parempi, mutta tälläkin kerralla oli väärässä. Näin se on pakkomitat. $51 tunturiharri. On nätti. On kyllä, ja pulle. Päästetään tää takas. Meillä on jo ruokakalat ja tää on sen verran kaunis. Hyvävoimainen kala, niin päästetään jatkamaan sukua. Jep. Joo, on joo. Teppo hiiku tuolta kaukaa jo, että laittakaa kamera päälle, että katsotaan mitä sillä nyt on. Juha just sai 5-1 harrit, että... No mitä? Älä piilottele selää takana. Jatkella kukkia varmaan meille. Näkyy vähän jo. Vapaalle ruusu. Mikähän? Me lähes viittiin pojat. 5-4. Viitti kutsuu nukkumaan. No niin, ekana siinä oli semmonen kalapaikka, oli semmonen varsin tylsän näköinen matalikko, josta tuli mahdoton niinku syvä monttu tonne laajalle. Siinä oli puski ja katoi koko ajan uutta muurahaa sitä harrelle syötäväksi. No, ekana heitin ton punaisen loto. 4-7. No. Sitten otin sitten perhosen ja tommonen muurahainen siiman päähän ja sieltä otti. Enkka harri. Otetaan kohta vähän paremmat kuvat. 5-4 senttiä, onneksi olkoon. Pinturi. Tääks? Pinturi. Mä tässä jo fiilisteltiin vähän, että näinköhän Juhon kala riittää sviittipaikkaa, mutta ei. Kyllä se kun Tepolla antaa vähän siimaa ja pikkasen haastetta, niin se ottaa kyllä. Meillä tulee ihan pitkä ilta vielä. Mutta mä oon sillä sisäteltä hänellä toisessa. No, toistaiseksi. No ei, komeeta. Alkaa hiljalleen löytyä. Tää alkupäivä oli tosi hankala. Ihan harvassa tärpit ja nyt iltaa kohden. En tiedä, onko tullut paremmille pelipaikoille vai onko iltaa kohden syönti parantunut vai ollaanko me vaan parannut iltaa kohden. Mutta... Jännä, kun keli ei muuttunut mihinkään. Ei, ihan samanlainen tuhnukeli ollut koko päivä. No, kuvaa. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa.
Komea harjus. 54 senttiä, se on nyt Fisketour-historian isoin harjus. Joo. Täällä on oikein hyvä kruunata tämä ilta ja lähteä seuraavaksi syömään. Sä voit lähteä, mä aion hakea vielä 50. Ja sitä muuten venytetään, sitä kannattaa lähteä seuraamaan. Ai että, tämän vaelluksen parhaita puolia on ollut aina se, että itse on painellut lunta niin pitkään, että täällä on alkanut olla aamupalat valmiita. Vasta sitten kömpinyt makuumusesta. Mitäs täällä on tänään loihdittu? Halsteriharria ja suolakala. On mahdoton hyvää myös. Onks Juho maistanut? Ei. Ja taiminta tullut syötyä taas. Ei oo hirveän pahaa. Tää on nyt mukava. Tää on ensimmäinen kerta sen tuloillan jälkeen, kun näkyy noi viereiset huiput. Tosin ei ne ihan täysin näy, mutta kuitenkin vähän paistaa tuolta. Vähän paistaa pilvien alta. Oli mukava kuunnella koko yö pikku ropinaa ja sitten nukkua niin pitkään, että ropina oli loppunut. Johdetaan nyt se paljon puhutun sviitin esittely tähän väliin. Katsotaan meidän majoitusolosuhteet ja mistä me aina päivän kalareissulla kamppaillaan. Pikkunen kotateltta, josta löytyy 2 osiota. Kyllä. Tää hieman ahtaampi 2 hengen huoneisto sekä sitten tämä ruhtinaallinen sviitti. Tää on mukava varsinkin sitten aamulla, jos aurinko paistaa, niin tässä pääsee hyvin ilmavirtaamaan läpi ja tuossa on mukava köllötellä. Tänään mukavasti aurinko ruvennut näkymään ja taivas rakoilee, niin lähdettiin tänne yläjuoksun puolelle, missä on aika komeat maisemat ja tommonen nähtävyysputous. Ja Teppo kertoo, mitä kalaa me tänään saadaan. Raattu. Vähemmän semmoista pientä sopivaa ruokakalaa. Katomme sitten, että lyönkö se vaikka pannuun. Todennäköisesti lyödään kyllä. Teposta on pakko sanoa, kun nyt toi hattu näkyy hyvin, että Teppohan on meidän porukasta semmonen jonkunlainen muoti-ikoni ja se seuraa tosi aktiivisesti kaikkea retkeilumuotia ja vaelluskatalogia selaa ja se miettii, sillä on varmaan suurin mitä se miettii reissulle, että minkälaisen hatun se ottaa. Ja tuohon se tänä vuonna päätyi. Tähän tänä vuonna katsotaan sit mitä ensi vuonna. Pitää katsoa mitä siellä voguissa on. Putoaa. Joo, komia on näkymä. Aikamoisissa paikoissa pääsee kalastamaan. En muista kyllä, että olisin ikinä tämmöisessä maisemassa heittänyt uistinta. Olisiko se rautu?
Ei. Taas irti. En nähnyt mikä se oli, mutta varmaan pien rautu. Komeet on paikat, mutta ei oikein oo kalaa. Löysä monttu. Teppo ei kerkee perhoon saada veteen, kun meikällä on sviittipaikka hakusessa. Hallussa siis. Kala. No. Just mun edestä. Just kun sun siima meni siitä. Se on vaan taimen valitettavasti, mutta kyllä sekin lasketaan kisaa. Ehkä mä en ota sitä. Mun noka. Laskettu, jos koskee uistimeen, niin silloin se on otettu. Ai että, kyllä sviitissä nukkuu hyvin tänään. Ois saanut olla rautunen, jos saanut paistettavaa. Tänään ei ole keretty niin paljon kalastamaan, kun on ollut niin hienoja maisemia, että ollaan enemmän varmastikin kamerakädessä vietetty aikaa kuin vapakädessä. Mutta ei se mitään, kyllä tämmöiselle pidemmälle vaellukselle mahtuu yksi tämmönen lepposampikin kalastelupäivä. Tervetuloa tänne Fisketour iltanuotiolle. Tänään enemmän fiilisteltiin kalastuksen kustannuksella ja siitä hyvästä niin tämän päivän spiittikilpailijana Juha ja meikäläinen tämän kokoisilla taimenilla. Mutta ei otettu mittaa, joten joudutaan KSP:llä ratkaisemaan kumpi ottaa spiittipaikan kolmannella. Ei kun kakko. Ai, spiitti tänne. Ja tänään on siitä myös juhlapäivä, että meidän Samueliksi ristimämme ananas pääsee jälkiruoksi. Juho, teurasta Samuel. Teurasta. No niin, täällä olisi ensimmäinen annos. Herra Pöyhtäri. Siinä on kuppi on vapaa-valintaisesti täytettävissä, että voi pistää vaikka kuuman kaakaon. No sehän tän kruunaa. Kyllä on estetiikka viimeisen päälle. Miltä Samuel maistuu? Ihan medium, ihan medium. Mennään savuvään mennä silmiin. Älä anna sinne mennä, täällä on runko. Ai että minkä kokoinen on.
Jopa meikäläinen, joka yleensä ei juuri hikoile ollenkaan, on aika hikinen tässä vaiheessa. Hyvin jarru tirahti. Oli aika äkäinen taiva. Onneksi alkaa. En tiedä, onko koskaan tuntunut kala näin hyvältä.